Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Aluksi oikaisu. Viime viikon Korkki-TV:ssä väitin, että hallitukselta kaatui maito, mutta kävikin niin, että kaatui koko hallitus. Virolaisten mielestä tämä ei ole kummoinenkaan ongelma, sillä viron kielen sana hallitus on suomeksi home, ja Virossa lapsikin tietää, että sinihallitus juustu on syötävää, mutta valtaa käyttää valitsus. Stolberilta ja kumppaneilta oli aikojen alussa oikeastaan varsin fiksu veto, että hallitusmuotoon kirjattiin eduskunnasta erillinen tasavallan presidentin virka, sillä mitä siitäkin tulisi, että jos nyt näin itsenäisyyspäivänä maassa olisi toimitusministeristön lisäksi vielä puolivallaton ja kädetön presidentti, joka tuskin saisi edes kätellä. Nyt onneksi saa. Tässä on viikon varrella kyselty, miksi kepu halusi kaataa Antti Rinteen. Vaikka paljon terävämpi kysymys voisi olla, että miksi sosiaalidemokraatit antoivat Antti Rinteen kaatua? Missä ovat ne johtavat sosiaalidemokraatit, jotka asettuivat Antti Rinteen tueksi? Yhtä epäillään. Tampereella järjestetään tänään valtakunnallinen itsenäisyyspäivän paraati, ja samaan aikaan kaupungissa haaveillaan mukaan ensimmäisestä tamperelaisesta pääministeristä. Haave on lievästi sanottuna outo, kun pelkästään meidän koulusta, eli Tampereen Lyseosta on tähän mennessä tullut peräti 3 pääministeriä. Kokoomuksen Antti Tulenheimo, 25, edistyspuolueen Toivo Kivimäki, 32, ja vielä SKDL Mauno Pekkala, 46. Ja kun vielä Erkki Tuomiojan isä, Sakari Tuomioja, vapaamielisten pääministeri 53, on syntynyt Tampereella, niin uusia haaveita, olkaa hyvä. No, Kummolan Kale ei sentään peilin edessä vielä harjoittele sanomaan, että pääministeri Sanna Marin. Kale menee paraatiin ja minä lähden linnaan. On pohjan tähden alla.